Maailmassa valmistetaan 100 miljardia vaatetta 8 miljardille ihmiselle. Suomalainen ostaa keskimäärin 40 vaatetta vuodessa. Amerikassa 49 vaatetta. Maailmassa valmistetusta vaatteesta 1/3 jää kokonaan myymättä. 60% menee kaatopaikoille ja polttoon ensimmäisen vuoden aikana valmistuksesta. Vain 1% vaatekuidusta kierrätetään uudelleen vaatteeksi. Mutta lähes kaikki taloudelliset rakenteet ja kannustimet tukevat pikamuotia. Oikea suunta kohti parempaa fyysistä ja havaittua laatua, kiihtyvää kiertotaloutta, arvo säilyy markkinoilla. Uusi kulttuuri, kestävän kulutuksen